Kalle, ja siinä on toinenkin Kalle, eli Suomen joukkueen fysioterapeutti Kalle Söderholm, joka on aina tuolla startissa antamassa ne viimeiset kannustukset Kaimalleen, Kalle Palanderille, joka siinä asettelee hammassuojat paikalleen, sauvatkin paikalleen, ja tästä se sitten lähtee. Peukkuja pystyy. Kalle Palander, hän on nyt kilpailun viimeinen mies ja ensimmäisen laskun jälkeen siis 36 sadossa edellä kisaa johtavaa Rainer Schönfelderiä. Itävallalla on kaksoisjohto ja yleisö on suorastaan hiiren hiljaa. Suomen liput liehuvat, mutta nekin vähän laimeasti, eli jännitys on kyllä nyt vallannut ja suorastaan lamaannuttanut kaikki. Toivottavasti ei kuitenkaan Palanderia. Tullaan ensimmäiseen väliaikaan. Mitä se kertoo? Hyvältä tämä mielestäni ainakin näyttää tämä Kallen lasku. Ja Kalle on yli puoli sekuntia edellä. Hän on tehnyt lisää kaulaa. Nyt näyttää hyvältä, nyt ei virheitä. Palander tulee todella tyylikkäästi, tulee kohta toista väliaikaa. Ai. Miten tässä mahtaa käydä? Siinä tuli pieni virhe ja Kalle on vielä 37 sadossa edellä. Nyt ollaan tulossa kohti uran ensimmäistä ja Suomen historian ensimmäistä maailmankapin osakilpailuvoittoa. Kisbyölin pujottelurinde, se on yksin Kalle Palanderin omaisuutta tällä hetkellä. Kansa jännittää, kun Palander kiertää viimeiset kepit ja voittaa! Kalle voittaa! Mahtavaa! Kalle Palander on päivän voittaja! Uskomaton tapahtuma! Tänä päivänä se tapahtuu! Kalle Palander voittaa Alpiidon maailmankapin osakilpailun! Suomi nousee viimeistään nyt Alpiidon maailmankartalle! Vedet valuvat silmistä, mutta 10 000 itävaltalaisten keskellä tätä mieletöntä tapahtumaa pääsee todistamaan. Uskomaton päivä, Kalle Palander, maailmanmestari ja maailmankapin osakilpailun voittaja. Siinä hän on, Kalle Palander, joka lähti hymyssä suin tähän laskuun. Hän tiesi, että tässä se oli otettavissa ja tässä se myös otettiin. Kalle Palander voittaa tämän kilpailun, tekee mahtavan toisen laskun, ei jätä mitään arvailujen varaan. Tuo viikon takainen 100 putoaminen palkintopallilta on nyt muinaista historiaa. 31 sadassa Palander paahtaa ja voittaa Rainer Schönfelderin. Hän mykistää tämän itävaltalaisyleisön. Pettymys kotiyleisön keskuudessa on käsin koskettava, mutta suomalaisriemulla ei ole tänä päivänä rajaa. Kalle, hyvä Kalle, Kalle Palander, Suomi ja Tornio ottaa voiton. Christian Leitner on hänen valmentajansa ja tämä voitto on tietysti Kallelle erityisen merkittävä hänen valmentajalleenkin siitä syystä, että Christian Leitner on juuri Kitzbühelistä kotoisin. Ja totta kai isä Jooni Palander on varmasti yhtä lailla silmät kosteana kuin täällä muutkin. Hän on myös nimittäin paikan päällä seuraamassa tätä kilpailua, kun 25-vuotias Kalle Palander ottaa Suomen historian, sinivalkoisen hiihtohistorian yhden merkittävän voiton, eli ensimmäisen maailmankapin osakilpailuvoiton Suomeen. Mahtavaa, hyvä Kalle, upea esitys. Siinä hän on Kalle Palander, joka näyttää viimeistään nyt epäilijöille. Kallehan on aina ollut täynnä itsevarmuutta ja räväköitä lausuntoja. Ne eivät ole ehkä kaikkia aina miellyttäneet, mutta tänään Kalle näyttää, mikä on kaapin paikka, ja hän ottaa tätä Kitzbühelistä upean, upea voiton. Me palaamme tänne vielä hokinäytottelun erätauolla, ja tietysti illan tulosruuduissa juhlitaan ja kuullaan, mitä Kallella on sanottavana. Näihin mahtaviin suomalaistunneemiin päädetään kuitenkin tässä vaiheessa, kun alppiyhdistön miehet vielä Kitzbühelin rinnettä myrskyävät alas. Kalle Palander on päivän voittaja ja suuri suomalaissankari. Näkemiin ja kuulemiin. Hyvää iltaa. Kalle Palander kirjoitti tänään nimensä suomalaisen alppihiihtohistoriaan voittamalla arvostetun Kitzbühelin maailmankapin pujottelun. Vuonna 1999 pujottelun maailmanmestaruuden napannut Palander on ensimmäinen alppihiihdon maailmankap-kilpailun voittanut suomalaislaskija. 25-vuotiaan suomalaisen voitto tuli tänään suvereeniin tyyliin. Itävaltalaisyleisön toiveita nostatti Rainer Schönfelder, joka nousi tällä toisella laskullaan voiton syrjään kiinni. Palander oli kuitenkin päivän kiistaton kuningas. Hän johti jo ensimmäisen kierroksen jälkeen ja kesti paineet. Suomen alppihiihtohistorian ensimmäinen maailmankapvoitto tuli 31 sadasosan erolla. Mä kuulin, kun kostelit. Ei mennyt johtoon. Mä ajattelin, että saa nähdä, mitä tästä tulee. Mä suurin piirtein tiesin, että itävaltalaiset on johdossa. Vielä paremmalta tuntuu voittaa itävaltalaiset. Onko niin, että noi harmittavat tappiot jollain tavalla jalosti susta voittajaa, koska tuntuu, että sä oot ollut tässä kisa-aattopäivinäkin niin kuin entistä luottavaisempi, että kyllä se sieltä tulee? Joo, mulla oli aika kova uho päällä, mitä mä en normaalisti tee. Mä tiesin, että mä pystyn voittamaan täällä, mutta totta kai se vaatii onnistumista aika hyvin, että kahdessa laskussa ja 2x4 tänä vuonna ja 1x5, niin kyllähän se syö miestä.
Et sehän on ihan päivänselvä juttu. Et tota, kyllä mä alusin, mulla oli tavoite täällä kolme joukossa. Ja vähän siellä taustalla hämmätti se voittokin. Jos vertaat tätä Veilin maailmanmestaruuteen, vaikka niitä varmaan on verrata, mutta mikä oli tunne silloin ja millainen se on nyt? No sanotaan, että silloin oli koko ajan mennyt ylöspäin ja ylöspäin entisestään. Et silloin se tuli vaan aika nopeasti ja nyt vaikeiden vuosien jälkeen, niin täytyy sanoa, että tuntuu paremmalta ainakin tällä hetkellä. Et totta kai en mä muista siitä monta vuotta jo siitä tämän vuodesta, mutta että mulla on ollut aika vaikeaa tuossa välillä ja jaksanut nousta vaan sieltä ja taistella. Ja tota, kyllä täytyy sanoa, että tämä tuntuu tosi hyvältä. Kitzbühel on maailmankapin etapeista merkittävin ja arvostetuin. Se on myös Suomen päävalmentajan kotikaupunki. Yeah, for sure. This is one of my happiest moments. I'm now 5 years together with this guy. He won the gold medal in my hometown. The Monaco of Alpine skiing, the most important race in the world, he wins again. So what can we say? He wrote history today. Näiden voitojuhlien jälkeen maailmankap jatkuu jo ylihuomenna Itävallan Schladmingissa. Maailmanmestaruuskisojen pujottelu on puolestaan ohjelmassa vajaan 3 viikon kuluttua. Katsotaan vielä päivänä tuloslistaa. Kisassa mukana ollut Jukka Leino keskeytti avauskierroksella. Maailmankapin kokonaiskisaa johtaa USA:n Bodie Miller. Pujottelukapia johtaa Ivica Kostelits ja Palander nousi hienosti pisteeseen. Ja Kalle Palanderin toisen laskun. Tässä vaiheessa kilpailua johtaa Itävallan Benjamin Reich, muun muassa Yhdysvaltain Bodie Miller ja Italian Giorgio Rocca ajoivat ulos. Itävallan Rainer Schönfelder, joka oli ensimmäisen kierroksen jälkeen toinen, epäonnistui täysin laskussaan.